Tänään teroittaa filerausveitsi jälleen. Eli onhan siitä jo 6 vuotta tuosta edellisestä terotuksesta. Eli mun piti oikein mennä katsoa tuota videoa jonkin verran, että miten mä oon tämän homman tehnyt joskus 6 vuotta sitten ja hiukan laittoi hymyilyttää. Eli sanotaan, että tekniikassa ei ole siinä yhtään mitään pielessä. Yhtä lailla se tuolla tekniikalla tulee teräväksi, mutta mä oon ton hetken jälkeen terottanut vaalehtelematta riippaasti yli 1000 veistä. Mulla käy täällä niinku viikoittain suhteellisen iso läjä. Mulla on näitä ravintoloita, kalakäsittelyfirmoja, oppilaitoksia, sun yksityishenkilöitä, jotka tänne toimittaa terotukseen. Ja se suosituin veitsi nyt sattuu olemaan Victorinoxin filerausveitsi. Niitä taitaa Suomessa olla kaikista eniten käytössä. Niin onpa tullut tutuksi. Ja sen kautta on luonnollisesti syntynyt semmoinen mielikuva, joka voi ehkä poiketa monen muun mielikuvasta, mutta jostain syystä mä oon huomannut, että mä saan älyttömän paljon kysymyksiä, että miten se filerausveitsi terotetaan. En tiedä, miksi se aiheuttaa ihmisille semmoista tiettyä haastetta. Esimerkiksi menin muutama viikko sitten TikTokkiin, ja mä oon siellä saanut jo 5-10 kysymystä, että miten filetti terotetaan, ynnä muuta. Ja jos mä nyt mietin sitä tämän nykypäivän tekniikkaa, niin eihän se poikkea yhtään mitenkään peruskokkiveitsen terotukseen. Kokkiveitsi, filerausveitsi, ne on veitsiä. Ne terotetaan ihan samalla tavalla. On erimuotoisia kokkiveitsiä, on erimuotoisia filerausveitsiä. Eihän se aseta siihen oikeastaan minkäänlaista eroa siihen terotukseen. Mutta toki, kyllä siellä voi olla aloittelevalle terottajalle ne osan heti nostaa 2 tai oikeastaan 3 asiaa, jotka voi ehkä olla ne syyt, miksi tämä pelottaa. Käydään ne läpi tänään, että mitä pointteja kannattaa ottaa huomioon, kun filerausveistä lähdet terottamaan. Tässä on nyt mun lempi filerausveitsi. Eli mulla löytyy näitä Marttiineja nyt 3 kappaletta lähipiiristä. Täällä olla 2 mökillä ja 1 löytyy tuolta tyttäreperheestä. Ja mä oon terottanut tätäkin veistä tai tämän sarjan veitsiä nyt 10 kertoja. Ja mä tiedän, että metalli tässä on tip-top. Tää on ehkä sitä parasta Marttiinia, mitä voi saada. En arvosta Marttiinin tämän päivän peruskromipuukkoja pätkääkään, mutta filerausveitsen ne osaa tehdä. Ja toinen asia, tämä kahva. Mä tiedän, moni ihminen liputtaa jostain kumman syystä sitä Victorinoxin kammottavaa kahvaa, joka on semmoinen limanuljaska. Tässä se kalan lima ei tunnu ollenkaan pysyä kädessä huomattavasti paremmin. Mutta eipäs mennä nyt vertailemaan näitä veitsiä, vaan hypätään sinne terotukseen. No mitenkä tämä veitsi eroaa sitten suurimmasta osasta Victorinoxia? Nyt täytyy muistaa, että meillä on kaupoissa ja käytössä monen 10 vuoden ajalta erilaisia filettejä ja niiden muodot on muuttunut. Ennen vanhaan fileteissä oli yllättävän paljon sitä ihan luotisuoraa pintaa ja sitten voi olla semmoinen tiukka kurvi tuolla kärjessä. Tänä päivänä mä oon huomannut, että yllättävän paljon löytyy filettejä, jotka on tälleen tasaisella, kevyellä kurvilla, niin kuin esimerkiksi tässä, jolloin pelkästään jo tämä muoto tekee tästä terottamisesta älyttömän helppo. Monessa Victorinoxissa on semmoinen outo muoto siellä kärjessä, joka voi olla toisten liikeradoille niin kuin ongelman aiheuttaja. Mä poittaan tässä nyt se ensimmäisen haasteen, mikä monelle tulee eteen, ja veikkaan, että toiset ei sitä välitä ollenkaan, koska olen huomannut, missä kunnossa filerausveitset mulle tänne tulee terotukseen. On luonnollisesti tämä kahvan ja terän liitoskohta. Tässä nähdään tässä Marttiinissa nyt se ehdoton hyöty, että tämä on niin kuin luotisuora tämä veitsi ja kahvan liitoskohta. Älyttömän helppo terottaa ihan tänne kahvaan saakka. Ei mitään ongelmaa. Jos nyt verrataan sitten tähän kuvaan, minkä laittoi, kurvi tekee sen terottamisen tosi haasteelliseksi, jos sen haluaa tehdä hyvin. Totta kai siinä voi oikaista monella eri tavalla, mutta mulla on ollut tapana, että mä pyöristän hiomakiven reunaa, jolloin mä pystyn sen tekemään niin edes järjelliseen kuntoon. Jos käyttää jotain rissaterottimia tai jotain vastaavia, niin sehän menee aina huonoksi. Yleensä se menee muodoltaan sitten semmoiseksi niin kuin pykäläksi siinä, kun näkee, että on jollain terottimella terotettu, ja sitä ei sitten jälkikäteen korjaa sitten millään. Eli tosiaan se ensimmäinen haaste monelle on tämä kahvan liitoskohta. No sitten se toinen haaste on luonnollisesti tämä kärki. Monessa filerausveitsessä voi olla sen kärjen kanssa joko sen tiukan kurvin takia haasteita, tai sitten niin kuin tässä veitsessä ehkä se vaikein osa
on, että sä saat sen oikean kulman tänne kärkeen. Jotta se kulma on sama täällä tyvessä kuin täällä ihan kärjessä, niin kyllä sä vaan saat vähän sitä liikerataa hakea. No, mutta sitten tullaan varmaan siihen virheeseen, minkä jokainen aloittelija tekee. Kun on terotettu kokkiveitsiä, ollaan opittu siihen, että miltä se näyttää se veitsi, kun sulla on sinne esimerkiksi se 15 asteen kulma. Kokkiveitsihän on korkea profiililtaan, kun taas filerausveitsi on matala profiililtaan. No mikä se virhe sitten on, se ollut sitten luonnollisesti, että laitetaan filerausveitset järkyttävän ison kulmaan. Mulle tulee monesti korjattavaksi tänne filerausveitsiä, ja mä oon koulutuksissa nähnyt, että porukat alkaa terottaa ihan reippaasti 20, jopa 30 asteen kulmaan. Ja sitten ennen kuin alatte laittaa tuonne kommentteja, että mikä se teidän mielestä se oikea kulma on, niin se on ihan sama. Jos te olette löytänyt siihen hyvän kulman, joku tykkää tehdä 12 asteella, joku tykkää ne isot kalat käsitellä 30 asteen kulmalla, fine. Silloinhan te olette homman ytimessä, kun olette siihen päässyt. Mutta perusohje on 15 astetta. Tähtäät siihen 15 asteeseen. No paljonko se 15 astetta on? No te huomasitte jo, että mulla on tämmöinen kiva 3D-tulostettu juttu. Eli tällä on ollut kiva nyt niin kuin näyttää, että paljonko se oikeasti on se 15 astetta. Eli mä laitoin nyt tänne 15 asteen kulman tähän veitseen ja mä laitan ihan pikkusen kirkasta osaa tonne veitsen alle ja sitten vielä toinen kolikko. Ja se on siellä millin verran suurin piirtein tuo kolikko tuolla veitsen alla. Siinä on sulle 15 astetta. Mutta tämä sääntöhän puree sitten vain ja ainoastaan tietyn korkuisiin veitsiin. Mulla se on nyt tässä tämän keskellä tätä mun Martinia. Tuossa nyt on korkeutta keskimäärin saman verran kuin siinä perus Victorinoxissa. Ei siihen kulmaan kannata sen koommin käyttää aikaa ja pähkäillä sitä. Se on ihan yksilöllisesti, laitakseen sen 14 vai 18 astetta. Jos susta tuntuu, että se ei toimi se filetti sillä kulmalla hyvin, teet seuraavalla kerralla sen paremmin. Kertauksena vielä. Ihmiset tuntuu terottavan filetin keskimäärin paljon isompaan kulmaan kuin tarkoitus, eli reippaasti yli 20 asteen kulmia näkee todella paljon. Se 15 asteen kulma, siitä on tullut veitsimaailmassa semmoinen standardi. Vaikka joku just TikTokki tai minne hän kommentoi, että 10 astetta kaukoidän veitsille ja 20 muille. No siinä ei ollut kumpikaan lukema oikein siinä kommentissa. Suurin osa uusista veitsistä tällä hetkellä, on ne sitten Keski-Euroopan veitsiä tai japanilaisia perusveitsiä, niin sieltä löytyy se 15 asteen kulma. Kaikki käsin tehdyt seppävetoset, ne tehdään siihen kulmaan, mihin se seppä sen haluaa tehdä. Käytän nyt Shin-Naguraa tässä tänään. Shin-Nagura on mulle semmoinen, no kun mä haluan nautiskella terotuksesta, niin mä käytän Shin-Naguraa. Tämä tonnikivi on aivan fantastinen. Siinä on tehoa enemmän kuin Land Roverissa ja toimii aina ja toimii yllättävän hankaliin metalleihin myös, vaikka se on luonnonkivipohjainen. Eli tämä tonnikivi päihittää morjei tonnin, sitä en nyt rupea kieltämään yhtään. Toisaalta tässä on ilmoitettu, että tässä on mukana myös 800 karkeutta, se tuo siihen oman edun. Nyt kun mä puhuin, että tuo tyvi on helppo terottaa, niin siinä hän ymmärtää heti tästä, että kun se on tolleen suurin piirtein 90 asteen kulmassa, mutta melkein tossa, niin mä pystyn pääsemään ihan kiinni tuohon kahvaan saakka. Ja nyt kun puhutaan, että tämän terottaminen on yhtä helppoa kuin tai tuon kokkiveitsen, niin kysehän on siitä vaan, että laitan sen oikeaan kulmaan ja lähden vetämään. Tosiaan sillä ensimmäisellä videolla mä käytin semmoisia erikoisia liikeratoja, mutta nyt mä hain yleensä tämmöistä tekniikkaa, että mä ensiksi keskityn tonne kärkeen ja sitten lähden vaan pidentämään tätä mun liikerataa. Terotuksen koko se ajatus on, että sun pitäisi saada sama terän kulma koko terän matkalle. Ja nyt kun mä lähden täältä, mä voin totta kai hoitaa tuon kahvaosuuden nyt ensiksi. Ja sitten lähtee sieltä levittää sitä, jolloin se tarkoittaa, että kun hitaasti katsoo, niin mä vedän tästä periaatteessa koko veitsen ja palautan takaisin. Ja taas uudelleen ja palautan takaisin. Kulma pysyy vakiona, se on nyt se kulma, minkä mä tohon on halunnut. Ja näin se lähtee niin kuin menemään.
Vastaavasti kun käännetään toiselle puolelle, voin tehdä tuon kahvaosuuden nyt ensiksi tuosta. Sitten levittää tavallaan kärkeä kohti. Voin hoitaa tuon kärjen tuolta. Ja itse asiassa just kun mä sanoin, että se kärki on niinku haasteellinen, niin sehän toki, kun se on niin hitsin kaponen, niin sun pitää vaan arvioida, että siinä on se kulma. Eli itse asiassa se on niinku hämmästyttävän matala. Tonnehan nyt ei mahu enää kolikkoon, sinne menee käytännössä kynsi alle. Ja silti siinä on se 15 asteen kulma. Ja sä pystyt sen kulman tarkistamaan, että se näyttää samalta täältä tyvestä ja menee tonne kärkeen saakka. Katsotaan nyt vielä uudelleen. Laitetaan vähän vettä lisää. Shinnagura on kivenä semmoinen, että sehän on virallisesti splash and go, mutta ehdottomasti kannattaa olla vaikka altaassa se pari minuuttia, niin ei tarvitse ruikkia koko ajan vettä päälle. Eli tosiaan vielä kerran. Koko terä kerralla, palautus. Takaisin, palautus. Noin. Ja sitten totta kai kun kahva ottaa kiinni helposti kiveen, kannattaa. Mulla on tavallaan se ote silleen, että mulla on yleensä tämä alasormi täällä niin kuin stopperina. Eli se on niin kuin mulla tuossa kahvan alimman osan ulkopuolella silleen, että se ottaa sormi mulla tuonne kiven reunaan ensimmäisenä. Nyt lähestyn kahvaa, niin vähän käännän kulmaa. Noin. Eli ei tämä ole sen ihmeellisempää. No mitä kiviä sä tarvitset sitten filerausveitsin terotukseen? Lähtökohtaisesti filerausveitsi on pehmeitä metallia. Markkinoille on tullut nyt kyllä haastavia niin kuin magnakatti metallisia, mutta ne maksaa niin kuin 250 ja siitä ylöspäin ne veitset. Mutta perusfilerausveitset, joita marketeista saa 25-30 euroa, niin ne on aina helppo terottaa. Eli ei sun tarvitse edes aloittaa sieltä karkeasta. Näissä mun oppilaitosterotuksissa niin mä lähden aina sieltä 220-400 liikkeelle, kun ne on yleensä niin kuin tuhottu aika hyvin jollain terottimilla ne veitset, niin mä tavallaan korjaan sen kulman. Sen takia mä lähden sieltä alhaalta. Mutta voisin sanoa, että ihan perusfilettiterotuksessa tonni karkeus riittää siihen alkuun. No mihin sitten hypätään siitä? No se vanha sääntö, me ja tuplaa, eli sä meet siihen 2 tonnia, 3 tonnia, eli monelta löytyy sitten se 3 tonnia, niin mennään sinne. No niin. Hyvin imasee kiinni tässä. Tämä kivi on semmoinen vähän niin kuin nihkeä. Okei, nyt mä kuivaan kyllä terää, että mä saan noin tonnin mutut pois siitä. Älä tuo sitä tonnin karkeutta tähän 3 tonniselle. No tää kivi kyllä vaatisi tosiaan sen minuutin 2 tuolla uppokastelua, että näköjään imasee yllättävän hyvin vettä. Tässä on sitten semmoinen tosi sulava, semmoinen vähän niin kuin äänimaailma menee, joitain pieniä skaraaduja kuuluu tuolta, mutta mä tykkään tästä, kun tämä alkaa muodostaa tämmöistä niin kuin jopa kerromaista pintaa tuohon sitten, kun käyttää pidempään. Tämähän nyt ei ollut heikossa kunnossa tämä kyseinen yksilö, eli tämähän olisi nyt suoraan käyttökelpoinen tästä jo. Eli mä terotan filetit yleensä tekniikalla, että mulla on se tonni ja sitten se 3 tonninen. Välillä mä menen 6 tonniseen, koska filerausveitsi on yllätysveitsi, joka hyötyy siitä ultimaattisesta terästä. Mutta kun mä oon tänä päivänä semmoinen stroppikaveri, niin luonnollisesti mä stroppaan silloin sen tämän 3 tonnin jälkeen, niin yleensä sillä luxorivihreällä, niin mä saan automaattisesti niin kuin hyvän terän. No sitten oli jännä kommentti tosiaan tuolla, kun monet alkoi ihmettelemään, että minkä takia mä liikutaan edestakaisin, että toiset on luullut, että aina terotetaan niin kuin yhteen suuntaan. Eli kysehän on vaan siitä, että sä osaat sen liikeradan tehdä niin kuin tukevasti, vakaasti, samalla kulmalla molempiin suuntaan, niin silloin sä voit liikkua edestakaisin. Jos tuntuu siltä, että on helpompi mennä yhteen suuntaan, niin ilman muuta kannattaa näin tehdä. Mutta tämä on vaan niin harvinaisen tehotonta, eli se ei mun työtapaan sovellu ollenkaan. No oliko se nyt vaikeaa? Ei varmasti. Eli
jos mä nyt ton veitsen vaihtaisin tuohon kokkiveitseksi, mun liikerata olisi aivan sama. Ei se poikkeaisi mitenkään. Eli filetin kokkiveitsen terotuksessa ei ole mitään eroa. Enemmän pitää vaan huolehtia vähän siitä, että miten se kärki menee kuntoon. Jouduthan sä kokkiveitsessäkin katsoa, että sen terotat sen kärjen loppuun saakka. Ja luonnollisesti kulmaa pitää vähän seurata, että se menee niin kuin oikeaan horisonttiin. Ei mennä tästä nyt pidemmälle, ettei tule ihan liian pitkää videota, mutta yllättävän hyvin olette jaksanut niitä videoita loppuun saakka katsoa. Et siitä hatunnosto kaikille katselijoille. Kiitos ja jatketaan. Moi!